Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tämän viikon koulutusalasafarille. Minun nimeni on Irja Palo ja työskentelen täällä Lappian hankepalveluissa Silta siirtymät maahanmuuttajien urapoluilla hankkeessa osa-aikaisena ohjelmoijana. Järjestämme tässä kevään aikana kolmen hankkeen, Silta-hankkeen lisäksi JOOG, jatkuvan oppimisen ja osaamisen kehittämisen hankkeen ja ÄRM, eli Kemitornion alueen äkillisen rakennemuutoksen kehittämishankkeen yhteiskoordinoimana näitä Lappian koulutusala-esittelyitä, joista saa hyvää tietoa, ajankohtaista tietoa alalla opiskelusta ja työhön liittyvistä asioista. Esityksille on varattu parikymmentä minuuttia aikaa ja sitten esitysten päätteeksi voi esittää vielä kysymyksiä. Siinä on noin 10 minuuttia aikaa varattu siihen. Ja kysymyksiä voi laittaa tänne chattikenttään, niin sieltä välitämme kysymyksiä esittelijöille. Tämä tilaisuus tallennetaan myöhempää katselua varten. Ja YouTube-linkki tulee samaan paikkaan, mistä on tämä Teams-linkki tähän keskusteluun, niin samasta paikkaa näkee sitten sen tallennetun YouTube-linkin, ja sen lisäksi tältä Teams-alustalta pääsee katsomaan sitä esitystä. Lisäksi sinne internettiin tulee myös nämä esittelymateriaalit. Ja tänään on vuorossa autoala, josta osaamisala vastaava Petri Partanen tulee kertomaan meille. Ja toisena alana on kone- ja tuotantotekniikka, ja sen meille esittelee osaamisala vastaava Heikki Haasta. Että Petri, ole hyvä. Joo, hei kaikille. Minun nimi on tosiaan Partasen Petri ja minä esittelen teille autoalan perustutkinnon koulutuksen, että minkälaista se on Lappiassa. Ja pitemmittä puheitta mennään tuohon minun esitykseen, ja toivottavasti minun ääni nyt kuuluu hyvin ja esitys näkyy sinne teille. Kuuluu ja näkyy. Joo, oikein hyvää, niin mennään suoraan asiaan, ja mietin, tuossa mainittiinkin tuossa, me on tähän asti tai oikeastaan tuohon heinäkuun loppuun asti tätä kuluvaa vuotta, niin me puhutaan täällä vielä ja opiskellaan. Kuuntele! Autoalan perustutkintoa, ja meillähän on semmoinen tilanne tässä nyt autoalalla, että meillä tutkinnon perusteet vaihtuvat ja uusiutuvat nyt niin 1.8.2022 alkaen, ja käytännössä katsoen tutkinnossa tapahtuu aika paljon muutoksia. Tietenkin tuo kouluttaminen sinällään säilyy ennallaan, että me toteutetaan jatkossa ajoneuvoalan koulutusta, ajoneuvoalan perustutkintoa edelleenkin niin kuin Kemissä ja Muoniossa. Ja näitä uusia tutkinnon perusteita pääsette ja tarkemmin katsomaan e-perusteet.opintopolku.fi osoitteesta, mistä ne on löytyneet aikaisemminkin. Ja käydään tässä jonkun verran noita uusiutuvia tutkinnon perusteita läpi sitten, että mitä se pitää tutkinto jatkossa sisällään. Ja sitten nyt mennään niin kuin siihen asti sitten, että ketkä opiskelijat heinäkuun loppuun mennessä, jotka aloittaa opinnot täällä meillä, niin he saavat suorittaa niin kuin tutkintonsa niin kuin niillä nyt voimassa olevilla tutkinnon perusteilla, että siihen asti. Siinä oli tietty päivämäärä, näkyy tuosta e-perusteista
mutta että mihin asti ne on niin kuin voimassa. Jos aloittaa, kerkeää aloittaa ennen 1.8. niin mutta heti 1.8. alkaen aloittavat ja sen jälkeen aloittavat, niin aloittavat sitten opiskelemaan meillä ajoneuvoalan perustutkintoa. Ja tosiaan meillä on niin uudet tutkintonimikkeet, miksikään ne opiskelijat meiltä valmistuu. Ja käytännössä tuossa niin meillä on, siltä löytyy nyt useampikin tutkintonimike, johon valmistutaan, niin jos katsotte tarkemmin noita e-perusteita, minä näytänkin teille tuossa tämän esityksen aikana noita e-perusteita, mitä sieltä löytyy kaiken kaikkiaan, mutta meillä koulutuksessa olevat tutkintonimikkeet, niin meiltä tulee jatkossa automekaanikkoja ja todennäköisesti myös diagnoosimekaanikkoja, että meillä on tällä hetkellä niin kuin alalla täällä on se tilanne, että me on aika vasta saatu nämä uudet tutkinnon perusteet tänne ja ollaan juuri työkavereiden kanssa opettajien ja henkilökunnan kanssa ollaan perehdytty ja perehtymässä näihin uusiin tutkinnon perusteisiin ja juuri katsotaan tutkinnon osia, että mitä me koulutetaan jatkossa ja niihin niitä sisältöjä ja oppimisympäristöjä ja toteutuksia ollaan juuri suunnittelemassa. Ja meiltä tulee autolalta lähiaikoina, ollaan myös työstämässä just niin kuin uutta esitettä ajoneuvoalan koulutuksesta. Ja se tulee lähipäivien ja viikkojen aikana sitten jaettavaksi, kun se saadaan tuosta valmiiksi. Mutta työn alla tosiaan on, että sitä ei vielä tässä vaiheessa meillä ei ole se valmiina, mutta ihan kohta tulee se esitekin jakoon. No joo, tuossa on sitten ajoneuvoalan perustutkinnon koostumisesta jatkossa. Tutkinto edelleenkin 180 opintosuorituspistettä, niin kuin se on ollut tähän asti. Ja samalla rakenteella, niin kuin aikaisemminkin, elikkä meillä on ammatillisia aineita 145 opintosuorituspistettä ja yhteisiä aineita 35 opintosuorituspistettä. Ja jokaisella opiskelijalla, kun he aloittavat meillä, niin opintopolku on jokaisella oma. Ja opintojen alkuvaiheessa käydään tietenkin opiskelijoiden tai opiskelemaan aloittavien aikaisemmat opinnot ja työkokemus ja historia käydään läpi henkilökohtaisesti ja suunnitellaan sitten opinnot sen pohjalta eteenpäin ja laaditaan se henkilökohtainen suunnitelma sitten opintojen alussa jokaiselle. Tässä näkyy sitten uuden tutkinnon osista, että mitä ne pitää sisällään, niin tässä on ensimmäisenä nämä pakolliset tutkinnon osat 60 opintosuorituspistettä. Ja nämä tutkinnon osat jokainen opiskelija, joka tulee opiskelemaan ajoneuvotekniikan perustutkintoa, niin kaikki suorittaa nämä 4 tutkinnon osaa, mitkä tässä näkyy. Eli ensimmäisenä on niin kuin ajoneuvon huoltotöitä, eli niin kuin se jokaisen niin kuin ajoneuvotekniikkaa opiskelevan niin kuin näitä asioita kyllä varmastikin on hyvä osata. Ja sillä ne on tuohon niin kuin pakolliseksi sitten määritettykin uusissa tutkinnon perusteissa, että on ajoneuvon huoltotöitä 25 pistettä. Alustan korjaustöitä 15 opintosuorituspistettä, jarrujen korjausta 10 pistettä ja sähköjärjestelmän kunnon määrittäminen 10 pisteen verran ja yhtä lailla sähköllä kulkevat hybridit ja sähkö
ajoneuvot lisääntyy ja yleistyy koko ajan, niin erittäin tärkeää, että jokainen opiskelija myös oppii niin kuin perusasioita vähintäänkin tältä sähköpuolen jutuista, että käytännössä nykyisin lähestulkoon jokainen asentaja joutuu työssään kyllä sähköasioiden kanssa tekemisiin. Enämpi tai vähempi riippuen sitten, mihin työtehtäviin sitten ajautuu. Eli tuossa on pakolliset tutkinnon osat. Ja sitten nyt mainittiin tuosta meillä jatkossa koulutettavia ammattinimikkeitä tulee automekaanikko ja diagnoosimekaanikko, niin näillä molemmilla on sitten lisäksi myös yksi pakollinen tutkinnon osa, ajoneuvon määräaikaishuolto, 25 osaa opintosuorituspistettä ja niin yhtä lailla suurimmalla osalla korjaamoista, mihin meillä paljon opiskelijoita työllistyy, niin tuo on tosi tärkeä ja useimmilla korjaamoilla tarjotaan määräaikaishuolto ja ne tuo osaaminen on kyllä syytä olla myös jokaisella. Et siinä mielessä tämäkin pakollinen tutkinnon osa on minun mielestä kyllä tosi hyvin osunut tähän tutkinnon osiin niin kuin pakollisina ja tämä on tosiaan näille molemmille sitten. No sitten seuraavaksi valinnaiset tutkinnon osat suuntautumisen mukaan, niin tässä tulee ensin automekaanikon tutkinnon osia, niin täällä tosiaan, että miten kukin opiskelija suuntautuu sitten, niin valitaan tiettyjä tutkinnon osia. Tässä on niin kuin kahdessa boksissa periaatteessa niin kuin laitettu näitä valinnaisia ja oikeastaan vielä tulee tuossa kolmaskin boksi, että eri osista otetaan. Tässäkin näkyy, että 30-45 opintosuorituspistettä polttomoottorin korjauksesta, voimansiirron korjauksesta, sähkö- ja hybridiajoneuvon huoltotöitä. Niin tämä polku sitten tosiaan jokaiselle opiskelijalle rakennetaan sen mukaan, mihin se suuntautuu. Ja sitten täällä löytyy ajoneuvon korkeajännitejärjestelmän korjaustyötä, sähkö- ja ohjausjärjestelmän diagnostiikkaa, sähköjärjestelmien mittaamista. Ja sitten minä olen tähän laittanut näköiselle sitten tämän viimeisen osion valinnaisia, mitä on niin kuin tämän automekaanikon alla. Niin kuin näette, täällä on niin kuin todella niin kuin useita erilaisia tutkinnon osia valittavana, jos katsotte noita niin kuin valtakunnallisia tutkinnon perusteita, mitä sieltä löytyy, niin täällä on monta semmoista tutkinnon osaa, että sitten me tosiaan siinä, kun henkilökohtaistetaan jokaiselle opiskelijalle se opintopolku, niin sitten katsotaan ne, niin kun tietenkin ensin, että mitä lähdetään opiskelemaan täällä oppilaitosympäristössä, mutta sitten myös sellaisia tutkinnosia, että sitten kun opiskelijat menee harjoitteluihin ja sitten työhönkin sitten erilaisiin työpaikkoihin, niin nyt jos minä olen pannut tuohon muutaman nuolen, niin kuin esimerkiksi nämä sähköpuolen tutkinnosat, mitä tässä näkyy, niin nämä on sellaisia, mitä täällä meillä todennäköisesti tuossa tarjotaankin, mutta sitten esimerkkinä täältä sitten, että tämä on niin kuin työelämän toiveita tullut tänne tutkinnon perusteisiin mukaan. Jos täältä katsotte esimerkiksi joku polkupyörähuolto tuolta nousee esille esimerkiksi sitten näitä erilaisia tutkinnon osia, mitkä soveltuu eri työympäristöihin, niin näitä on niin kuin mahdollista sitten se henkilökohtaisen suunnittelun kautta rakentaa niin kuin sillä niin kuin työelämässä oppimisella
Tietyt tutkinnon osat me tarjotaan koulutus täällä oppilaitosympäristössä, mutta sitten sen henkilökohtaisen polun, että miten se menee kelläkin, niin täällä on kansainvälisestä työympäristöstä toimimista ja niin edelleen. Ja sitten tuolla alimpana näkyy paikallisiin ammattitaitovaatimuksiin perustuva tutkinnon osa 5-15 opintosuorituspistettä, niin meillä on ollut niin kuin tähän asti, me ollaan tarjottu, niin kuin, tämä on Meri-Lapin alueen työelämän, meillä on tässä paljon niin kuin teollista toimintaa, niin me ollaan tarjottu niin kuin 1-10 opintosuorituspisteen tutkinnon osaa tämmöisen niin kuin kunnossapitotöihin liittyen ja se pysyy meidän... Niin kuin... No ei ainakaan semmoista suunnitelmaa. Joo, anteeksi, oliko jollakin mikki auki? Ilmeisesti. Hyvä, kun laitoit kiinni. Joo, eli tosiaan niin paikallisesti tarjottavia, niin meillä on ollut se kunnossapitokurssi ja sen lisäksi sähkö- ja hybridiautotekniikka on ollut meillä aikaisemmin paikallisesti tarjottavana tutkinnon osana, mutta nyt se on niin kuin mukana nuissa sitten suoraan valinnaisissa tutkinnon osissa. Ja sitten nyt kun täällä on eri osaamisaloja tämän tutkinnon sisällä, niin täältä eri tutkinnon, tämmöisiä niin kuin valinnaisia tutkinnon osia pystyy 5-15 pistettä ottaa myös niin kuin toisilta osaamisaloilta. Ja tuo on minusta hyvä juttu. Ja sitten lisäksi myös niin kuin yhden valinnaisen tutkinnon osa 5-15 pistettä pystyy ottaa niin kuin toisesta ammatillisesta perustutkinnosta, ammattitutkinnosta tai erikoisammattitutkinnosta. Ja lisäksi korkeakouluopintoja ja lukio-opintoja ja niin edelleen, mitä tuossa lukee. No joo, sitten näette tämän diagnoosimekaanikon valinnaiset. Sitten pakollisten lisäksi, niin täällä on tosiaan suoraan, mainittiin äsken tuo sähkö- ja hybridiajoneuvojen huoltotyöt, sähköjärjestelmän mittaamista, ajoneuvon korkeajännitejärjestelmän korjaustyötä, ja yleensä sähköohjausjärjestelmien diagnostiikkaa. Ja sitten yhtä lailla täällä sitten näitä vaihtoehtoja sitten, että jos työllistyy semmoiselle työpaikalle. Meiltä on tässä niin kysyttykin esimerkiksi polkupyörähuolto. Sitten on tämmöisiä, tälläkin alueella toimii tämmöisiä, jotka myypii niin kuin, mönkijöitä ja moottorikelekkoja ja muuta sellaista. Niin justiinsa tämmöisiä tutkinnon osia on niin kysytty työelämästä, että pystyisikö niin liittämään osaksi opintoja. Esimerkiksi uusien tuotteiden varustelu ja kokoaminen. Laitoin tuohon nuolia joihinkin kohta, että nuo on niinku tullut sieltä niinku uusina mukaan tähän, tai osaa näistä. Osa näistä on tietenkin ollut tuolla aikaisemminkin. Mutta tosiaan oma polku rakennetaan kaikille opiskelijoille sen suuntautumisen ja sen työpaikan ominaisuudet tietenkin huomioiden. Ja okei, sitten seuraavaksi me olen laittanut tähän yleisesti opiskelusta ajoneuvoalan opinnoissa. Lähdetään yleensä tosiaan liikkeelle opinnoissa niin perusasioista. Käydään ensin nuo pakolliset tutkinnon osat läpi. Sitten yhteisten aineiden opinnot, kielet, matematiikat, äidinkielet ja niin edelleen. Ja opintojen alkuvaiheessa meillä on enemmän lähiopetusta täällä oppilaitoksessa ja opintojen loppua kohti ollaan sitten enemmän työharjoitteluissa, työpaikoilla, alan yrityksissä tosi monipuolisesti ja meillä tehdään paljon koulutussopimuksia tietenkin työharjoitteluihin ja sitten oppisopimuskoulutus on meillä todella yleistä ja tehdään lyhempiä ja pitempiä oppisopimuksia. Ja tuohan niin kuin kertoo suoraan, että täällähän autoalalla on tosi hyvä työllisyystilanne täällä Meri-Lapin alueella. Opiskelijat työllistyy hyvin ja lisääntyvissä määrin meillä on niin kuin semmoinen tilanne, että meiltä niin kuin työnantajat työllistää niin kuin oppisopimuksella
ottaa niin kuin koulutettavaksi meidän opiskelijoita. Ja tälläkin hetkellä valmistelee yhden opiskelijan oppisopimuskoulutusta. Suorittaa sitten, on 2 vuotta opiskellut meillä täällä oppilaitosympäristössä ja suorittaa sitten opinnot loppuun yhdellä työnantajalla sitten. Ja tosiaan tehdään myös lyhyempiä oppisopimuskoulutuksia pitkin niin kuin opintoja sitten, että esimerkiksi tulevalle kesällekin ja nyt keväällekin ollaan suunnittelemassa ja tekemässä eri työpaikoille semmoisia kesäajan oppisopimuksia. Osa saattaa jatkua, että on nyt loppukevään kestävää ja mennään siitä kesää yli sitten, esimerkiksi vaikka elokuun loppuun. Ja minimissään kuukauden mittaisia niin kuin tehdään oppisopimuksista. Ja sitten monipuolisesti tehdään yhteistyötä alan yritysten kanssa, niin henkilöautopuolen kuin raskaan kaluston puolen kanssa. Ja hyvä esimerkki tässä kuvissa näkyy ja vilahtaa tuo useammassakin slaidissa. Meillä on just tullut tämmöinen uusi täyssähköauto Volvo tänne opetuskäyttöön. Ja tämän tiimolta tehdään yhteistyötä niin kuin Volvo Car Finlandin kanssa, että saadaan sieltä niin kuin henkilökuntaa koulutettua ja sitten sen pikadiagnostiikan ja oikeastaan niin kuin saadaan niin kuin tuohon autoon tosi hyvin tiedot ja koulutustakin sieltä Volvon kautta, niin saadaan tätä uuden teknologian koulutukseen sitten saadaan uusia työkaluja ja osaamista lisättyä sitten myös henkilökunnalle, mikä on tosi tärkeää. Niin kuin autolla muuttuu niin paljon tällä hetkellä, että se haastaa jokaisen oppilaitoksen ja työnantajankin ihan globaalisti ympäri maailmaa. Tuossa oli vielä tuossa slaidissa, niin tuossa näkyy meidän noita oppimisympäristöä. Meillä on käytössä tuommoinen tietenkin it's learningin ympäristö on Lappiassa joka osastolla käytössä, mutta sitten meillä on niin autolalla käytetään tämmöistä Electude autolan oppimisympäristöä, missä pystytään tekemään paljon autolan asioita. Ja tuo on niin kuin, nyt on ollut aika paljon etäopetusta, niin tuo on ollut tosi hyvä työkalu meille. Ja tavallisesta kouluviikosta ajoneuvoalan opinnoissa, niin karkeasti ottaen meillä on niin kuin puolet viikosta painottuu teoriaopiskeluun ja puolet käytännön työn tekemiseen tuolla hallissa, korjaamohallissa ja tai vaihtoehtoisesti työpaikoilla. Ja yksi etäpäivä on viikoittain. Me tehdään niin kuin säännöllisesti asiakastöitä, korjataan ihmisten ajoneuvoja ja huolletaan ja tehdään erilaisia asioita. Ja opetuksessa käytetään yleisesti ottaen eläviä esimerkkejä normaaleilta autokorjaamoilta ja tietenkin itselläkin tässä meillä on täysverinen korjaamo täällä, missä pystytään opettamaan aika paljon autoalan asioita ja yleensä nämä elävät esimerkit ja käytännön tilanteet, meidän kokemus on kyllä, että se opiskelijat niistä tykkää ja mielellään tuolla käytännön työtehtävissä ovat sitten mahdollisimman paljon. No sitten meillä opettamisessa pyritään tuomaan esille myös taloudellisia juttuja ja yrittäjyysnäkökulmaa. Ja tietysti meillä on myös yrittäjyyskurssi yhtenä tutkinnon osana mukana opinnoissa. Ja sitten tietenkin asiakaspalvelua unohtamatta, sehän on tosi tärkeä asia, että jokainen opiskelija oppii asiakaspalvelua myös. Työharjoittelut suunnitellaan henkilökohtaisesti sitä mukaan, kun opinnot etenee. Ja loppuvaiheessa tosiaan enämpi harjoitteluita, mitä alkuvaiheessa. Opintojen kesto koko tutkinnon suorittamisessa vaihtelee aiemman koulutus- ja työkokemustaustan mukaisesti. Yleisimmin opinnot kestää 2-3 vuotta. Aikaisempi osaaminen tunnistetaan ja tunnustaa osaksi opintoja.
yleisesti ottaa opiskelijat suorittaa koko tutkinnon opinnoissa. Joissakin tapauksissa opiskelija voi suorittaa myös osaa tutkinnon, esimerkiksi ilman yhteisiä aineita, mutta tuossa on se huono puoli, että jos osaa tutkinnon suorittaa, niin se voi vaikuttaa heikentävästi työntekijän palkkaan siellä, sitten kun työllistytään työpaikoille. Että aika monesti työnantajat vaatii sen, että on se tutkinto suoritettuna, jotta saa niin kuin sen ammattilaisen palkan. Sitten Lappeella voit opiskella myös esimerkiksi yhden tutkinnon osan lisää koulutuksena monellakin tavalla, että jonkun verran työnantajat käyttää tätä, että meilläkin käypii esimerkiksi sähköturvallisuuskoulutus SFS 6002, niin sitä koulutetaan ulkopuolisille yrityksille. No, alan jatko-opintoihin hakeutuu alalta valmistuneita jonkin verran vuosittain. Ja sitten osa opiskelijoista saattaa jatkaa opintoja myös toisella alalla. Ja meillä ehkä yleisimpiä on niin kuin logistiikka ja kone- ja tuotantotekniikka, mihin hakeutuu sitten jatko-opintoihin, että jos tuntuu, että haluakin jollekin toiselle alalle töihin. No, ajoneuvoalan soveltuvuudesta ja työllistymisestä, niin kenelle ajoneuvoalan koulutus soveltuu, niin tämä sopii hienosti kaikille tekniikan alasta kiinnostuneille henkilöille. Alalta työllistää autolan korjaamalle, henkilöautojen raskaalle puolen, teollisuuden työtehtäviin, varaosaa myyntiin ja niin edelleen. Ja tuon tosiaan tuossakin mainittuna tuo oppisopimuskoulutus, niin se on kasvattanut tosi paljon suosiota ja näkyy lisääntyvän koko ajan. No sitten ajoneuvoalan ammattitutkinnon opiskelu onnistuu myös meillä oppisopimuskoulutuksena. Siinä pitää olla niin kuin se perustutkinto, pitää olla sitten niin kuin suoritettuna ensin ja sitten voi hakeutua tuonne ammattitutkinnon opiskeluun, sitten kun pikkusen saanut siihen työkokemusta lisäksi. Ja tämä käy sitten ajoneuvoalan ammattitutkinto, käy myös pohjakoulutukseksi auton katsastajan koulutukseen. Ja sen takia nostin tuo, että tuohon ollut viime aikoina, niin kun tuonne on niin kun meillekin on soiteltu ja tämä näkyy tuolla rekrypalstoillakin, että tänne on niin kun kaivataan tekijöitä tälläkin hetkellä autokatsastajaksi. Siinä mielessä tämäkin, jos joku haluaa tuonne auton katsastajaksi, niin meillä onnistuu sitten suorittaa tähän nuo pohjakoulutukset, perustutkinto ja siihen ammattitutkinto perään. No joo, sitten me tehdään yhteistyötä toisten oppilaitosten kanssa. Esimerkkinä nostan meiltä tuosta niin automaalarin tai varaosan myyjän opinnot esimerkiksi, niin nyt esimerkkinä vaikka osa Haukiputtaalta, niin näitä automaalarin korikorjaajien kanssa ja yhtä lailla sitten varaosaa myyjän opinnoissa ollaan tehdään yhteistyötä, mutta niissäkin on ollut aika yleisimmin oppisopimus mukaan. No joo, työvaatetuksista turvavarusteista hakeutumista alalle, niin meillä on täällä sitten, kun opiskelijat tulee tänne kouluun, niin meillä saapii opintoalussa opiskelija käyttöönsä työvaatteet ja turvajalkineet. Tietenkin muutakin tarvittavia opiskeluvälineitä, läppärit esimerkiksi on täällä saatavilla. Ja oppivelvollisille ja työvoimakoulutuksessa niihin tuleville, niin työvaatetus ja turvajalkineet on niin kuin maksuttomia opiskelijoille. Meillä yleensä hakeutuminen tapahtuu yhteishausta, työvoimakoulutuksiin tai jatkuvasta hausta. Kaikki jatkuvan haun ja TVO-koulutuksiin hakeutuneet haastatellaan ja valinnat tehdään haastatteluiden sekä aiemman taustan perusteella. Alalle hakeutuu tällä hetkellä hyvin opiskelijoita. Okei, tässä tämä minun
esitys, niin onko siellä kysymyksiä? No oikeastaan itse asiassa kysymyksiä ei näytä olevan. Olisiko jollakin nyt kysyttävää? Täällä on vain kommentti, että vaikuttaa hyvältä uudistukselta. Pakolliset tutkinto-osat on jaettu pienempiin laajuuksiin. Osaamispisteitä kertyy opiskelijalle jo ensimmäisen vuodenkin aikana. Motivoi opiskelijaa varmasti. Kyllä. Siis joo, samaa olen itse katsonut, kun ollaan tähän tutustuttu ja noita sisältöjä suunnitellaan, niin ilman muuta erittäin hyvä muutos meillä tuo, että meillä oli aikaisemmin tai nyt siihen heinäkuun loppuun asti voimassa olevat niin 2 pakollista 45 opintosuorituspisteen tutkinnossa, niin se on ollut meidänkin kokemusta, ne on ihan liian isoja. Kyllä. Kiitos Petri oikein hyvästä kattavasta havainnollisesta esittelystä. Ja jos ei ole kysymyksiä tässä vaiheessa, niin annetaan sitten esitysvuoro Heikille, että sopivasti tässä kone- ja tuotantotekniikka voi olla yksi autoalan jatko-opinnoista, niin Heikki esittelee meille kone- ja tuotantotekniikkaa. Että Heikki, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Joo, tosiaan nimi on Heikki Haaste ja toimin osaamisalan vastaavana tällä kone- ja tuotantotekniikassa. Ja pitemmittä puheitta, niin sammutetaanpas kamera, että yhteys säilyy. Otan tuosta tuon javon päälle ja katsotaanpas, mitä mä oon tänne nyt saanut aikaiseksi. Eli meillähän on kone- ja tuotantotekniikan osasto, mikä meillä toimii tässä Torniossa. Me muutettiin Kemistä kone- ja tuotantotekniikka tänne Tornion päähän ja se aiheutti pikkusen meillä haasteita. Piti mahtua isompi porukka sisälle ja tuossa nyt on rakennettu ja vieläkin rakennetaan. Tuossa perustettiin tuonne vähän erilleen semmoinen enempi aikuisille suunnattu osasto, jossa nopeammin menee läpi porukkaa. Tosiaan nyt on saatu paikat sillä tavalla kuntoon, että meillä alkaa kohtuullisesti toimimaan tämä meidän systeemi täällä, mutta kehittämistä on koko ajan. Eli kone- ja tuotantotekniikan opiskelijoita meillä on tällä hetkellä noin 190 opiskelijaa, joista naisia, tyttöjä 20 ja miehiä, poikia 80%. Ja naisten osuus alalle tulijoista on selvästi noussut. Meillä on jotakin aikuisten kurssia, niin niistä on 50% on naisia ja 50 miehiä, että se on hyvissä määrin kehittynyt ja minun mielestä oikeaan suuntaan. Kyllä tämä sopii erinomaisesti naisille myös tämä ala. Maahanmuuttajataustaisia opiskelijoita meillä on vuosittain 5-10, niitäkin voisi olla enempi, mutta ne, toisaalta pikkusen aiheuttanut haasteita juuri tämä kotimaan kielen, siis meidän kotimaan kielen osaaminen, kun minun toimeksiannot minulle opettajille, niille oppilaille pitää sisällään semmoisia asioita, jotka jos ei niitä oikein ymmärrä, niin syntyy erilaisia riskejä työn tekemisessä, niin tästä syystä myös on pikkusen tuottanut haasteita. Opiskelija sisääntulon väyliä meillä on yhteisön kautta, tulee paljon opiskelijoita, oikeastaan meillä tuo suuri ryhmä syksyllä, mikä aloittaa, on yhteisön kautta. Peruskoulun päättävät opiskelijat pyrkiä, otetaan sisälle noin 450 opiskelijaa. Ja 21 syksyllä taisi tulla 47 opiskelijaa tuon yhteisön kautta sisälle. Ja aika vilskettä meillä täällä on. Jatkuva haku sitten, joka mennään non-stoppina tuolla auki taustalla. Otetaan sieltä toki jatkuvasti haastatteluun porukkaa, mutta sillä tavalla sisälle että järkevästi porukka mahtuu ja saa sitten sen, mitä tulee täältä hakemaan, että ei jää mihinkään laavirakkoon tuonne meidän osastolle. Ja pääosin jatkuvahan kautta niin tulee tänne niin sanotulle aikarin puolelle sitä porukkaa. Että ne on pääosin sellaisia hakijoita, jotka on muuttamassa tai vaihtamassa alaa ja joilla on jostakin syystä jäänyt opinnot aikoinaan kesken ja haluaa suorittaa ne sitten loppuun. Oppisopimusopiskelu on aina merkittävä ala ollut meille tai sisääntulon väylä. Ja oppisopimusopiskelijahan tapahtuu sillä tavalla, että yritysten kautta tulee ne oppisopimusopiskelijat.
Outokumpu aikoinaan työllisti merkittävästi meitä oppisopimusten kautta. Parhaimmillaan siellä oli 150 suorittajaa yhtä aikaa, että se oli iso paletti meille. Nykyisin, kun siellä politiikka ja omistajat muuttunut, se on pikkusen laimentunut se, tai oikeastaan aika merkittävästikin, mutta kyllä siellä koko ajan oppisopimusopiskelijoita vielä on. Sitten on työvoimapoliittiset opiskelijat, niitä tulee koko ajan. Se oikeastaan työllistää eniten meidän näitä aikuispuolen kouluttajia. Nyt on aika mukavasti kehittynyt tuo aikuiskoulutusrahaston turvin opiskelevat opiskelijat, jotka tarkoittaa sitä, että on jossakin töissä ja haluaa lähteä katsomaan, mitä muita vaihtoehtoja työmarkkinoilta löytyisi. Ja minne tai mihin ammattiin haluaa kehittyä, niin se on sillä tavalla hyvä ja turvallinen väylä, että sieltä ei tarvitse irtisanoutua sitä aikaisemmasta työstä, vaan pystyy käydä opiskelemassa. Ja työnantaja on jossakin vaiheessa aina hyväksyttävä se hakemus, kun haetaan opintovapaata. Ja se on tuommoisia 15 kuukauden settejä, mitä ne käytellään opiskelemassa sitten. Oikeastaan meillä jatkuvassa syötössä on niitä. Vähintään aina yksi on meillä suorittamassa aikuiskoulutusrahan turvin opiskeluja. Sittenhän tietysti omaehtoiset opiskelijat pääosin jatkuvan hankalta tulee, jotka tulee vaan kerta kaikkiaan suorittamaan. Ei kuulu ehkä mihinkään työvoimapoliittiseen hakijakuntaan, vaan haluaa itsenäisesti lähteä suorittamaan opiskeluja. Pääosin kuitenkin tulee sieltä jatkuvan hankalta meille. Meillä on muutama sisäotto sitten näitä urapolkukone- ja tuotantotekniikkaan tutustumiskoulutukseen. Semmoisia 3 viikon jaksoja, jossa tutustutaan sitten näihin meidän aiheisiin, mitä meillä täällä on tarjolla. Ja sen perusteella meillä on tälläkin hetkellä näitä urapolkusuorittajia täällä. Ja sitten on semmoisia henkilöitä, jotka on lähtenyt sitten suorittamaan tämän kautta perustutkintoa. Erilaiset räätälöidyt ja lyhyt koulutukset on ollut meillä aina se yksi asia. Meillä on noita hitsauskoulutuksia, on monenlaisia täällä lyhyt koulutuksena ja parasta aikaakin 2 kurssia menee räätälöityjä koulutuksia. Ja monenlaiset kunnossapidolliset ja muut tuommoiset suuntaavat räätälöidyt koulutukset, niitä pyöritetään jatkuvasti. Niitä myös räätälöidään sitten ihan lyhyt koulutuksia, viikonkin kestäviä koulutuksia voi olla, että joku haluaa hitsauskoulutusta työntekijöille. Niin niitä täällä järjestetään ja erilaisia kokeita tietysti suoritetaan ja pätevyyksiä hitsauksen alalta. Ja nyt meillä syksyllä tämä RM-koulutukset tuli voimakkaasti mukaan. Stora Enson lopettamisilmoituksen kautta meillä nyt on alkanut täällä 3 kurssia. Yhteismäärällisesti vähän reilu 20 suorittajaa ollut niillä kursseilla. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että nämä RM-kaverit lähtee työharjoitteluun, tai ovat jo osa työharjoittelussa, mutta niillä on en tiedä, onko meille niin hyvä, mutta heille hyvä asia, että on oikein mallikkaasti työllistynyt näiden koulutusten kautta. Kone- ja tuotantotekniikan perustutkintoon kuuluu osaamisalalta asennuksen ja automaatio-osaamisala ja sitten tuotantotekniikan osaamisala. Ja sitten tutkintonimikkeitä meillä on niin kuin pääsääntöisesti 3, eli koneasentaja, koneistaja ja levyseppähitsaaja. Jos haluatte muuten huikata kysymyksiä väliin, niin heittäkää vaan tulemaan. Mä en näe käsiä enkä muuta, mutta saa kysyä vapaasti, jos kysymyksiä erää. Koneasentaja, mitä se toivotaan, että se osaa, kun sen koulun käy, niin koneasentaja osaa kokoonpanoa ja asentaa mekaanisia koneita ja laitteita. Sitten hän osaa tehdä koneasennuksia oikeassa järjestyksessä oikeilla menetelmillä työohjeiden ja piirustuksen avulla. Edelleen asentaja osaa tarkastaa asennettavaksi tarkoitetut osat ja komponentit, tekee niihin tarvittavat tarkastukset, muutokset ja sitten vielä dokumentoinnin sinne yrityksen kunnossapitokantaa. Edelleen hän tuntee koneiden ja laitteiden rakenteita ja toimintaa, osaa käyttää materiaaleja ja eri asennusmenetelmiä työn kannalta tarkoituksenmukaisesti ja turvallisesti. Aina turvallisuuskylki eellä mennään. Yritykset on pistänyt hirvittävästi panoksia siihen turvallisuuden ylläpitämiseen ja kehittämiseen. Siellä tuollaisia turvallisuusdokumentteja pitää täyttää oikeastaan koko aika silloin, kun töitä tehdään.
Koneasentaja osaa soveltaa mekaniikkaa, hydrauliikkaa ja pneumatiikkaa työssään. Sitten hän osaa vielä tehdä koneiden ja laitteiden asennuksia, huoltoja, olla mukana laitteistojen käyttöönotossa ja korjauksissa. Sitten seuraava on koneista ja minkälaisia osaamistavoitteita hänelle sitten asetetaan on, että koneista ja osaa työstämällä valmistaa koneiden osia ja muuta työpiirustuksia mukaisia kappaleita hyödyntäen automaattiset työstökoneet. Edelleen hän osaa suunnitella valmistuksen eri työvaiheiden keskinäisen järjestyksen sekä käyttää alan materiaaleja, koneita ja laitteita sekä menetelmiä työn kannalta tarkoituksenmukaisesti ja edelleen turvallisesti. Ja koneistaja vastaa myös valmistamansa tuotteen laadusta, käyttämiensä koneiden oikeista säädöistä ja toiminnasta. Ja hän osaa ohjelmoida CNC-työstökoneiden koneen ja käyttää sitä valmistukseen. Eli tämä CNC tulee tämmöistä Computerized Numerical Control -nimestä, eli tietokoneistettu numerinen ohjaus. Ja edelleen sitten levyseppä hitsaa ja mitä häneltä odotetaan ja toivotaan sitten, kun on kouluja riittävästi käynyt. Levyseppä hitsaaja osaa suunnitella ja valmistaa piirustuksen mukaisia levytöitä, hitsaustöitä sekä metallirakennetöitä hyödyntäen nykyaikaisia valmistusmenetelmiä. Hän osaa suunnitella valmistuksen eri työvaiheiden keskinäisen järjestyksen sekä käyttää alan materiaaleja, koneita ja laitteita sekä menetelmiä työn kannalta edelleen tarkoituksenmukaisesti ja turvallisesti. Kuten huomaatte, turvallisuus on aina matkassa keskeisesti. Hänellä on ammatissaan vaadittavat pätevyydet ja kokeet suoritettuna. Ja näitä pätevyyksiä ja kokeita me nimenomaan täällä järjestetään ulkopuolisille toimijoille, mutta myös perustutkinnon suorittajat suorittaa sitten viimeisenä vuosina erilaisia kokeita, että pääsee tekemään tuonne työmaalle niitä ammatillisia töitä siten, että se asiakas myös hyväksyy. Hän vastaa myös valmistamansa tuotteen laadusta sekä käyttämiensä koneiden oikeista säädöstä ja toiminnasta. Sitten on työtehtäviä, joissa tutkinnon osa suorittanut voi toimia, ja se koneasentaja osaltaan tällainen, eli koneasentaja toimii erilaisten mekaanisten koneiden ja laitteiden asennus- ja kokoonpanon tehtävissä teollisuudessa, korjaamolla tai sitten asiakkaan tiloissa. Ja sitten hän työskentelee osana tuotantoa tekemällä kokoonpanoja, asentamalla yksittäiskappaleita tai koneelimiä sekä osallistumalla huolto- ja kunnossapitotöihin. Asennustyö voi olla sarjatyömäistä tai sisältää isojen ja raskaiden laitteistojen viahakua, huoltoa, korjausta ja erilaisten osien vaihtotöitä. Koneistaja työskentelee osana tuotantoa, jossa valmistetaan lastuamalla työpiirustusten mukaisia erilaisia kappaleita ohjelmoimalla ja käyttämällä automaattisia CNC-koneita. Tämä valmistus voi olla yksittäiskappaleiden tekemistä tai sitten sarjavalmistusta. Eli nimenomaan nämä CNC-koneet voivat olla sellaisia, että se ohjelman mukaisesti tekee vaikka semmoisia useamman sadan kappaleen sarjatuotantoa. Eli siellä kaveri vaan seuraa sitten ikkunasta koneen sisällä tapahtuvaa toimintaa ja katsoo, että se laatu ja kaikki muu säilyy siellä tuotannon aikana. Koneistaja toimii koneosien koneistustehtävissä sekä valmistettujen tuotteiden mittaus- ja laadunvarmistustehtävissä. Eri kokoisia ja eri tarkkuusvaatimuksilla koneistettuja osia käytetään kaikkialla kone- ja laiterakennuksessa. Eli merkittävä osa tuotantoa. Niin kuin nämä kyllä kaikki muutkin. Levyseppä hitsaa ja hitsaa nimensä mukaisesti. Muokkaa ja liittää levyjä yhteen erilaisilla prosesseilla. Työskentelee osana tuotantoa, jossa valmistetaan työpiirustusta ja ohjeiden mukaisia erilaisia teräksisiä kappaleita.
Näitä työtehtäviä voi olla esimerkiksi erilaiset hitsaustyöt, levyjen leikkaaminen ja taivuttaminen. Hän osaa hyödyntää työssään moderneja CNC-koneita ja laitteita. Levyseppähitsaaja toimii metalliteollisuudessa levykappaleiden ja hitsattujen kappaleiden valmistustehtävissä tehden erilaisia teräsrakenteita tai niiden osia. Teräsrakenteita käytetään monipuolisesti erilaisissa koneissa, rakennuksissa ja kulkuneuvoissa. Eli tästä kun katsoo tätä meidän kolmen suoran, kaikki tuota verkostoituu tavalla tai toisella toisissa. Eli hitsaajat ja koneista tekee kappaleita, joita sitten asentaa tuolla prosessissa liittää tai kohdentaa sinne prosessiin, että saadaan toimivia kokonaisuuksia. No miten sitten tämmöinen kone- ja tuotantotekniikan perustutkinto, niin mistä opinnot aloitetaan ja miten opinnot jakautuvat eri vuosille? Silloin syksyllä, kun nämä meidän opiskelijat aloittaa, jos me puhutaan nyt näistä nuorista, jotka yhteishankkaita tulee, niin he suorittaa kaksi näitä pakollista tutkinnon osaa tältä ammatilliselta puolelta. Ja ne on valmistustyötehtävissä toimiminen ja sitten asennus- ja automaatiotyö. Ja yleensä siinä syksyn aikana sitten nämä sisällöllisesti kattaa kaikki nämä suuntautumisen sisällöt. Tiedetään, mitä nämä on, tämä koneasentajan tehtävä, koneista ja levyseppäitsään tehtävä. Ja siellä sitten ryhmät jakautuu siten, että tehdään nämä valinnat näistä kolmesta, mihin suuntaudutaan. Ja ensimmäisenä syksynä jo mennään näihin yhteisiin tutkinnoissiin. Eli silloin aletaan käymään läpi myös niitä. Ja sehän pääosin tapahtuu opiskelukoululla, koska ensimmäisen vuoden syksyllä suuri osa tästä nuoresta porukasta on alaikäisiä, että niitä ei hirveästi vielä panna tuonne työharjoitteluun. Ja muutenkin se meillä on tämä rytmi semmoinen, että siihen ei vielä syyskauden aikana mahdu hirveästi työelämässä oppimista. Mutta jos siellä on semmoista porukkaa, että sen henkilökohtaisen osaamisen kehittämissuunnitelman perustana voidaan pistää jo työharjoittelu, että se on niin sillä on hyvät vahvuudet ja se voi edetä, niin mikä ettei. Ja sitten vielä ikäisen sallii. Mutta yleensä kun meille tulee täysikäistä porukkaa, se menee täältä meidän niin sanotun aikkarin kautta sitten eteenpäin. Siellä on vähän rytmi sitten erilainen. Toinen vuosi menee ammatillisen suuntautumisen ja työelämässä oppimisen sekä yhteisten tutkinnossa kakkosten suorittamiseen. Kolmas vuosi sitten pääosin tehdään ammatillista osiota valinnaisten osien osalta ja pitkä pätkä meni sitten työelämässä oppimiseen. Ja yleensähän meillä nyt on käynyt sillä lailla, että kun kolmas vuosi kääntyy kevätpuolelle, niin iso osa porukasta on työharjoittelussa ja sitä kautta ja aika pitkälle heidät on sidottu sitten jo työelämään. Meillä on ollut aika onnellinen tilanne sen suhteen, että meillä kevätlukukaudella oikeastaan niin kuin kolmosista salit tyhjenee sellaisista henkilöistä, jotka haluaa työllistyä. Meillä ei hirveästi enää niitä koululla sitten olekaan, että ne on pääosin sitten työllistyneet. Tämä tutkinto siis on 180 osaamispistettä kokonaisuudesta ja ammatilliset osat on 145 osaamispistettä ja yhteisiä tutkinnon osia on sitten 35 osaamispistettä. Ja meillä tutkinnon perusteet on muuttumassa tänä vuonna 1.8., mutta siellä sisällöt näyttää hyvin pitkälle samalta, eli vähän jatketaan niin kuin samalta pohjalta eteenpäin. Joitain pieniä detaljeja saattaa olla, mutta ei merkittäviä muutoksia. Ainakaan minä niitä en ole ehtinyt havaita, mutta täytyy myöntää, että ei ihan pilikulle vielä ole tutustunutkaan siihen, mutta opinnot kestää kuinka kauan? No meillähän opiskeluaika nuorilla on 3 vuotta. Vanhemmat täällä, mitkä meillä on niin sanottuja aikkaripuolen opiskelijoita, ne tekee pääosin 2 vuodessa. Mutta tämä henkilökohtaisen osaamisen kehittämissuunnitelman perusteella sitten määritellään myös se, että miten se aika sieltä sitten mahdollisesti tulee. Sillä taustalla on semmoista selkeää osaamista ja sitten myös
kun aika kuluu ja opiskelut etenee, niin sitä sitten todetaan myös ja hoksia päivitetään, niin se saattaa kyllä sitten muuttua se aika. Ja hyvin pitkälle aktiiviset, motivoituneet kaverit menneet 2,5 vuoden kieppeille läpi. Eli nyt se työelämä, kesäaikainen opinnollistaminenkin on vaikuttanut siihen, että se läpimeno aika on niin lyhentynyt. Kirstunvartijat ei tykkää tästä. Mutta eipä noita piättele mikään, jos joku haluaa mennä lävitse ja se on sen ansainnut, niin mikä ettei. No millaista tämä meidän opetus on, minkälaisia esimerkkejä meillä on ja missä sitten opiskellaan? No, opetus tapahtuu koulun työsalissa ja luokkaunissa sekä alayrityksissä. Ne on oikeastaan ne paikat, missä oppia saadaan ja osaamista kehitetään. Ja työsalissa meillä tehdään suuntautumisvaihtoehtoihin liittyviä konkreettisia työtehtäviä. Esimerkiksi hitsaustyössä käytetään erilaisia hitsausprosesseja erilaisten metallikappaleiden yhteen liittämiseksi. Koneistajat käyttää erilaisia metallilastuavain työstöön liittyviä koneita halutun mallisen kappaleen aikaansaamiseksi. Sitten koneasentajat tekee erilaista mekaanista kunnossapitotehtäviä teollisuudessa käytettäville koneille ja laitteille. Meillähän tuolla oppimisympäristössä on sillä tavalla, että meillä on sinne hankittu teollisuudessa käytettäviä erilaisia prosessilaitteita, tehosiirtolaitteita ja muita, millä opiskelijat täällä sitten harjoittelee. Että ne on valmiuksia jonkin verran sitten, kun mennään tuonne työelämään. Opetusta tapahtuu teojaksolla erilaisissa alayrityksissä, eli työelämässä oppimisjaksoilla. Ja se on tärkeä osa opiskelijan osaamisen kehittämistä ja kehittymistä. Sitten etänä tapahtuva opetus voidaan toteuttaa erilaisten digitaalisten menetelmien avulla. Ja näitähän meillä on käytössä ollut hyvin voimakkaasti tämä Teams, ja kehitys on myös suunnattu tuonne It's Learningiin. Sitten osatutkinnot. Voiko alalla opiskella osatutkintoja? Kuinka yleistä osatutkintojen opiskelu on? Kyllähän meillä voi suorittaa osatutkintoja ja suoritetaankin osatutkintoja. Mutta osatutkinnot on oikeastaan niitä aikuiset, jotka suorittaa niitä. Nuorille ei hirveästi suositella, koska se kaipaa sitä koko tutkintoa silloin, kun lähdetään hakeutumaan sinne työelämään. Eli jos on hakutilanne ja lähetetään sinne osatutkintotodistus, niin kyllä se skipaataan sieltä hakupenusta, jos siellä on useampi hakija. Silloin ei pystytä vertaamaan siihen henkilöön, jolla on se koko tutkinto suoritettuna. Eli nimenomaan, kun opettajan näkemys osatutkinnosta, millaisessa tilanteessa osatutkinto on vaihtoehto ja työllistyvätkö osatutkinnon suorittanut, niin kyllähän se tietysti silloin voi työllistää, joka hakeutuu semmoisiin tutkinnon osiin, mitkä auttaa työllistymään. Hän nimenomaan tarvii sitä osaamisen kehittämistä niissä tutkinnon osissa. Mutta mä en suosittele ihan nuorille peruskoulunsa lopettaneille tätä vaihtoehtona. Sitten minkälaisille henkilöille tämä ala sopii, niin tekniikasta kiinnostunut, haluaa tehdä käsillään töitä ja sitten ei pelkää sitä, että ne käet saattaa sotkeutua. Eli semmoista tiettyä uteliaisuutta kaivataan sitten, kun mennään rämpläämään niitä koneita ja laitteita. Ja sitten aina se motivaatio ja asenne tätä alaa kohtaan, niin se kyllä helpottaa hirvittävästi. Millaisesta kiinnostuksen kohteesta, taidosta on hyötyä? No, silloin kun kaikenlainen koneiden ja laitteiden rassailu kiinnostaa, ja meillähän semmoisia mopopoikia ja tyttöjä on täällä ollut, että niistä näkee selkeästi, että silloin homma lähtee etenemään, kun on siellä kotona rassattu. Ja sitten tuommoinen selkeä ryhmä, mikä on maakunnasta tulevat nuoret, on selkeästi, jotka on kotona tehneet paljon tämmöisiä asioita. Ne on vähän kokeillut kaikkia. Siellä on saatettu hitsata ja voi olla joku pienet koneistuslaitteet jopa siellä. Ja sitten toki niitä erilaisia laitteita. Maatilaa ihmiset, rattoreita on rassaatu pikkupojasta tai tytöstä lähtien, niin ne kyllä auttaa. Mutta ei se tarkoita sitä, etteikö se sopisi kaupunkilaisillekin. Kyllä meillä erittäin hyviä kaupunkilaistaustaisia henkilöitä myös on täällä ollut.
ja on edellä ja enemmissä määrin. Soveltuvuuskokeita varsinaisesti meillä ei ole. Minkälaista kielitaitoa alaopinnoissa ja työtehtävissä tarvittaisiin? No, meillähän yhteisiin tutkinnoisiin kuuluu suomen, ruotsin ja englannin kielen opiskelu. No, työmaalla pärjää kyllä hyvin, ainakin näillä kotimaisilla työmaalla, suomen ja kohtuullisella englannin kielen taidolla. Englannin kielen taito tulee silloin, kun me ollaan niin kuin esimerkiksi tuolla komennuskeikolla tuolla tehtäessä, niin siellä saattaa olla monikansallista porukkaa tekemässä niitä suorituksia. Tällä se on ihan hyvä, että pystyy kommunikoimaan jollakin kielellä heidän kanssa. Mutta mä itse olen ollut semmoisella työmaalla, niin saksalaistenkin kanssa, enkä mä olla hirveän hyvä tuo saksan kielen taito on, mutta niin viittomain kieli on tullut ja sitten se kohtuullinen englannin kielen taito hyvin mukaan siihen. Millaisia työelämässä oppimisen paikkoja alaopiskelijalla voi olla? No, alueen teollisuusyritykset, erilaiset metallialan PK-yritykset ynnä muut sellaiset. Kemitornin alue on hyvä siinä, että meillä on täällä tarjottimta näille meidän opiskelijoille aika lailla. Eli oikeastaan työelämässä oppimisen paikoista hirveästi uupelu ollut. Tietysti pandemia on vaikuttanut osaltaan siihen, että nyt on pantu paikkoja pikkusen kiinni. Mut muuten niin kuin määrällisesti ja laadullisesti meillä on hyvin ollut näitä paikkoja täällä. Tätä tuossa seuraavassa slaississa tullakin. Kyllä. Kemitornion alueelta löytyy niitä työelämässä oppimisen paikkoja. Ja sitten meillä myös tehdään työelämässä oppimista myös muilla paikkakunnilla. Eli meillä esimerkiksi nuo kaivokset on kyselleet täältä meidän tekniikalalta työharjoitteluja kesätöihin. Porukkaa aika kovastikin. Tänä vuonna näyttää nyt siltä, että tehaskin kyllä tarvii porukkaa, että sillä tulee useita huomautuksia jopa tänne sähköpostiin, että onko nyt varmasti kaikki hakeneet niitä kesätyöpaikkoja. Oppisopimuksella opiskellaan meillä aika paljon. Meillä on ollut sen, mitä mä nyt itse olen tässä 13 vuotta ollut, niin kyllä mulla on koko ajan ollut oppisopimuksella opiskelijoita. Ne on ollut suorittamassa pääosin ammattitutkintoa tai erikoisammattitutkintoa. Mutta sitten jos me lähdetään alkukohtaisesti miettimään oppisopimusta ihan nuorille ihmisille, niin mä en itse henkilökohtaisesti näille suosittele tätä vaihtoehtoa aluksi, koska mä oon huomannut nyt sen, että nämä yhteiset tutkinnonosat tulee semmoiseksi haasteeksi opiskelun kestäessä. Eli ne on aika hankalaa sitten suorittaa, varsinkin sitten kun ne jää sinne ihan loppupäähän siitä oppisopimuksesta, niin silloin ne suoritukset on ääretön haaste saada tehtyä aikataulun mukaisesti loppuun. Eli suosittelen aina sitä, että saataisiin nuo yhteiset tutkinnonosat hyvälle mallille koululla ja sen jälkeen sitten katsottaisiin tarkasti ne ammatilliset tutkinnonosat, että ne soveltuu siihen yritykseen, mihin mennään suorittamaan opiskelua oppisopimuksella. Saadaan sujuvasti sitten asiat läpi. Miten sitten alalla tarvittaessa tukea suomen kielen ja opiskelutaitoon? Kyllähän meillä saa sitä. Mutta meillä on tällaisen toivomus, että suomen kielen ymmärtäminen on riittävällä tasolla, jotta opiskelija voi suorittaa annetut tehtävät turvallisesti ilman riskejä. Meillä on ollut niitä toimeksianto-ongelmia maahanmuuttajaopiskelijoille juuri tästä syystä, että he eivät ole ymmärtäneet toimeksiantoja riittävällä tasolla ja sitten on tullut näitä turvallisuuskysymyksiä vastaan. Meillä on valtavasti pyöriviä koneita, jotka aiheuttaa erilaisia riskejä silloin, kun ne koneet pannaan tuolla käyntiin. Ja jos niitä ei osaa sitten oikeasti käyttää sen opettajan ohjauksen mukaisesti, niin silloin siinä kyllä auttamatta syntyy aika vakaviakin riskipaikkoja. Työ- ja suojavaatteet. Meillähän vaatekerta annetaan opiskelijalle silloin, kun opiskelut alkaa. Tämmöinen meillä on toistaiseksi ollut linjaus. Sitten kun jos niitä alkaa kulumaan enempi, niin jossakin kohti opiskelija joutuu niitä kyllä sitten hankkii itsekin.
jatko-opinnosta sitten, että onko tyypillistä alalta valmistumisen jälkeen jatketaan opintoja vielä jollakin toisella alalla? No, metallialan opiskelijat työllistää tosi hyvin ja palkkataso yleisesti ottaen hyvä, eli tämä jousta ne ei kyllä alaa vaihda. Tietysti on sillä tavalla, että nyt semmoisia opiskeluita voidaan sitten tehdä vielä tämän lisäksi, että joka vahvistaa sitä. Esimerkiksi jossakin teollisuuden kunnossapitotehtävissä on ihan hyvä, että sähköalasta tiedetään jotain tähän mekaanisen alan lisäksi. Sellaisia opintoja voi ja niitä tehdäänkin. Väyläopinnoista meillä on sen verran, että meillä nyt ilmeisesti tällä hetkellä ei hirveästi väyläopinnossa ole tekniikalla opiskelijoita, mutta meillä on esimerkiksi yhteistyö tuolla Lapin ammatin kanssa, että siellä voidaan suorittaa väyläopintoina tuommoisia 15 opintopisteen suorituksia. Ja sen jälkeen sitten voi lähteä suorittamaan tai hakeutua ammattikorkeakouluopiskelijaksi. Silloin tietenkin sieltä katsotaan hyväksi luvuksi. Ja tämmöinen väyläopiskelu auttaa siihen, että pystyy niin reenaamaan sitä, että mitä se tulee olemaan sitten tulevaisuudessa ammattikorkeakouluopiskelu. Ja tuossa aikaisemmin mainittiin, että voidaanko osastolla suorittaa AT:tä ja EAT:tä, niin kyllä meillä suoritetaan ammattitutkintoa ja erikoisammattitutkintoa. Parasta aikaa meidän Outokummun asiantuntijaryhmä, joka suorittaa erikoisammattitutkinnon osia, ja sitten AT:tä oikeastaan nyt vetänyt oppisopimukselle jo pitkälle toistakymmentä vuotta tässä. Osastolla meillä ei ole ryhmiä, jotka lähtee suorittamaan näitä AT:tä ja EAT:tä. Nämä ovat oikeastaan sellaisia oppisopimusopiskelijoita, jotka näitä suorittaa. Tässä on muutama videonpätkä. Voitaisiin oikeastaan katsoa tuosta, meillä on meidän nuoria tuossa esittää omia näkemyksiä meidän alasta. Onko nyt kellään herännyt mitään kysymyksiä tähän väliin? No, ilmeisesti. Sätissä oli kysymys tuosta erikoisammattitutkinnosta ja ammattitutkinnosta, mutta niihin tulikin jo vastaus tuossa, että voidaan jatkaa, että niitä oli. Joo, kyllä. Mäpä koita avata täältä tuommoisen meidän nuoriso Filmstarojen aika vaikeaksi mennyt tämä meidän YouTube-hommeli, mutta tuossa tässä on meidän metallialan suurittaja, joka on aikoinaan ollut meillä opiskelijana. Kuuluuko tämä muuten teille? Äänet ei kuulu nyt, että täytyisi varmaan ottaa käyttöön ne tietokoneen äänet siellä yläkulmassa oikealla. Katsotaanpas, löydetäänkö sitä. Tätäpä uusiksi. Varmaan pitää ladata se ääni aiemmin silloin, kun me pannaan tämän jakoon päälle. Edelleenkään ei kuulu mitään ääntä ilmeisesti. Ei kuulu kyllä äänet. Pitääkö nyt siellä pitäisi joku nörtti sanoa, että mistä kohti painetaan, saataisiin tuosta ääne kuulumattomana. Onko sulla siellä omalla näytöllä, niin siellä oikeassa yläkulmassa, niin onko siellä jotakin kolme pistettä ja sen takaa löytyykö jotakin, että ota tietokoneen äänet käyttöön? Ota, mä katson sen tästä. No, tässä nyt kävi niin, että tämä pitää käydä netistä itse kaikkiin kohdallaan, jota kiinnostaa käydä katsoa. Tämä en tulkin tähän väliin niitä saattaa hallitusta käyttöön. Ennen varmaan turhaa tässä aikaa nyt tämä asia. Siinä tosiaan meillä nuoret kertoo, että minkälaisia kokemuksia heillä tästä alasta on. Totta kai suosittelevat tätä alaa kaikille.
Joo, kiitos. Me voimmekin käydä sieltä kukin itse katsomassa sen. Kiitos. Mä jaan vielä tämän. Mä haluan tämän viimeisen slaisin, ja mä sitä voin nyt kesken jättää tietenkään, niin näyttää, kun mä olen sen ihan itse rakentanut tänne. Niin tuota. Tuossa ne, jos sieltä joku haluaa kuvan kaappauksella ottaa, niin näkyy nämä tuota slaisi, eli siellä on meillä hitsausosiosta tuota, niin tämmöinen esittely, Kempin kaveri esittelee sitten tuo metallilla Lappia meidän nuoret, ja tuota, sitten tässä on vielä tutkinnon perusteista, mitä siellä tällä hetkellä on tarjottimella, ja tuota, totta kai tervetuloa metallilla opiskelijaksi, kone- ja tuotantotekniikkaa. Tuossa on yhteistietoja sitten minulta vielä, jos tuota niin, niin tässä joukossa oli sellaisia, jotka haluaa viestittää jonnekin päin. Ei muuta kuin tervetuloa, mielellään otetaan opiskelijoita lisää osastolle, vaikka kyllähän meillä tällä porukkaa, mutta ei se nyt mitään haittaa. Aina mahtuu motivoituneita, jotka tuota asiasta on kiinnostuneita, niin meille mukaan tänne. Kiitoksia. Kiitos Heikki. Siis tosi kattava, hyvä esitys, informatiivinen. Saatiin kyllä tosi hyvää tietoa. Jos vielä haluat, niin voisitko laittaa sinne chattiin ne linkit siitä, niistä videoista, niin ne voi sitä kauttakin jokainen käydä katsomassa. Mutta toki tällä tallenteella, niin tämän kautta sitten myöhemmin voi tuota katsoa. Jos sitä nörtismiä minusta löytyy, niin mäpä käyn lyömässä niitä sinne sitten. Joo, sinne chattipalstalle kopioi sinne. Hyvä. Siis kiitos tosi paljon. Oli niin informatiivisia, hyviä, kattavia, havainnollisia esityksiä, että tässä on ihan mykistynyt tästä tietomäärästä. Että tosi paljon iso kiitos. Ja tuota, kiitos kaikille osallistujille. Ja ensi viikolla on vuorossa elintarvikeala ja kalatalousala. Että hyvää viikon jatkoa ja kiitos. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Hei hei. Kiitos.